toivottaisin teidät tervetulleeksi tänne Iltankuruun. Onneksi sää laahtuu sopivasti tähän viikonloppuun, niin ei tarvitse kärvistellä. Eli ensimmäisen puheen pitää meille Jukka Rautakorpi, ja hän on Jääkiekkoliiton edustaja, huippu-urheilujohtaja. Ole hyvä. Teille iso aplodia, koska te olette tavallaan etuoikeutettuja jääkiekkoilijoita. Ikäluokassa on hieman yli 3000 pelaajaa ja täällä on paikalla 180 ikäluokan parasta pelaajaa siinä mielessä. Olette erittäin etuoikeutettuja. Annetaan aplodit teille kaikille. Kiitos puolesta. Tervetuloa 55. puolaleirille. Tämä leiri on oikeastaan semmoinen Leijonatien alku teidän uralle. Tästä se pojat alkaa sitten se peli. Ja muistan, että peli on se intohimo, mikä teidän taustalla on, miksi teidät tänne on valittu. Ja toivotaan, että se peli on tämän 4 päivän jälkeen vielä syvemmällä teillä sydämessä ja intohimona uralla eteenpäin, koska pelin kautta te kasvatte paremmiksi pelaajiksi ja urheilu ja luonne, mikä siellä teidän vakaateissa on, niin tulee auttamaan sitten ohessa sitä. Se on niin kuin tukitoimi sille pelille. Siinä mielessä on koulutusleiri, mutta pelin kautta täällä kaikki koulutus tapahtuu. Mutta vielä kerran tervetuloa Jääkiekkoliiton puolesta ja nauttikaa pojat. Oh, lämmin. Jalka.